Lähä kattoo Dubrovskin näyttö. Näitä kattoo myydyksi. Pitäis varmaan lopetella. Pitäis nyt saada jotain uutta ikkunaa. Anna ton olla. Ei se on minkään arvone, jos ei sulla ole tekijätiedossa. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäs. Ottasit sen vaan pariksi päiväksi. Niin sitä kukaan muu ota. Otto. Ei se mitään, en mäkään ois sua tuntenut. Etkä sotke täällä paikkoja. Okei. Mä oon aika varma, että se on reppini. Ilja Reep, haista paska. Huutokauppa on huomenna ja pitäis päättää, että ostaako sen vai ei. Ei tässä nyt enää tommoseen ryhdy. Ainoa tapa tehdä rahaa on sijoittaa. Entäs 6,5? 6,500. 6,500 on herra siellä takana. Sulla on hieno poika. Siinä on ihan kauppias aineesta. Mitä ikinä muutenkaan tehnyt meidän?